Tänään on spesiaali jakso, että nyt päästään oikeasti sitten sinne reality-tvn tehtävien ja kulissien taakse. Meillä on aika siistä ja vieraita. Joo, meillä on täällä tänään saapunut äh, vain elämää ääni Lauri Saarilehto. Tervetuloa. Hyvää päivää kiitoksia. Sitten meillä on täällä tota, diilin ohjaaja, käsikirjoittaja Pietarisen Ilmo. Hyvää päivää kiitoksia. Toi ei ihan lähtenyt. Ei lähtenyt ihan. Sen <laughs> hän on vain elämää ja minä en. Joo, voiceover-näyttelijä susta ei tuu. Kyllä. Haluatteko te heittää semmoisen tiivi esittely itsestäni vähän kaikkea. Mitä kaikkea te tehnyt telkkarin parissa? Hey Jeesus. No niin, Lauri, lyhyt läpileikkaus. Me tiedetään että sä oot tehnyt telkkarin lisäksi myös radioa, mutta lyhyt semmoinen, miten tähän on tultu? Miten tähän on tultu? Tuota, ensimmäinen tuotanto, minkä mä oon tehnyt, on ollut Huippumalli haussa 2009. Sitten oli jotain... Vitsi, kun noita olisi pitänyt, la... siis normaalisti täyttää CVtä, telkarialla ei tehdä sellaisia. Ei, niin kuin me tipahdin varmaan kolmen, neljän vuoden jälkeen tota, kelkast pois. Sitten joskus tullut niin ai mä oon tehnyt sitä. Niin just. Mutta tota, siis reality ohjelmia enimmäkseen varmaan mä oon sille morsiantia. Ja yes. tota, noin, sinkkulaivaa ja... Sitähän on tehty jostain vuodesta 2009 lähtien. <tosan> Joo, voisiko ollut jo aikaisemmin. <tosan> mitä, <tosan> mitä, kaikkea sä oot tehnyt siellä? Minkä tyyppistä sun rooli on ollut siellä? No enimmäkseen, enimmäkseen mä oon ollut toimittaja, Eli siis sama homma, mitä teidän kanssa tei diilis, eli piinaa, piinaa osallistui kysele liian vaikeita. Ja tota, sitten voiceover tota, hommaa mä oon tehnyt just toi Vainelämää ja, ja, nyt Kultainen Venla ja Jussikaala, ja, ja tota, remppaa vai toi, ja eri, eri ohjelmissa. Mä kaivoin sun taustoja, niin mä kuulin, että sä oot ollut, tai mä löysin tiedon, että sä oot ollut myös Hartwall areenan lavalla. Ja. Kerro siitä. Se oli, mutta se oli itse asiassa aika jännä. Joo, se oli, tota, noin, niin, se oli vain elämää konsertti. Ja tota, noin, niin, sillä, toi Suvi Teräsniska oli tehnyt noita tota, tosi noit mokkapaloja, mistä oli tullut siellä niin kuin hittituote. Sitten mun tehtävä oli, oli jossain kohtaa, kun mä vedin livenä kaikki, kaikki spiikit siellä, niin tota, sit mulla annettiin tehtäväksi, mun pitää hoitaa jossain kohtaa siinä lavalla ne mokkapalat. Ja, ja tota, noin, niin sit mä menisin, Mulla oli tietenkin mikrofoni, ja mä kerroin, kerroin, että minkä takia yhtäkkiä tulee hahmo, hahmo lavalle ja sitten vein ihastuneille ihmisille tota, hyviä mokkapaloja. Ja tota, no, niin sitten mun piti huudattaa sitä yleisöä, että tämä on, ja sitten huutaa, vain elämää. Se oli aika friikki. Ja, sitten se oli vielä kirjoitettu se jutu tosi spektaakkelimaisesti, että suurelle yleisölle paljastettiin kaikkien näiden vuosien jälkeen, miltä näyttää vain elämää ääni. Joo, se, so, oli, so, jotenkin, se so oli todella hämmentävä sille, kun se, mä en muista, miten mä se, en mä se tiennyt, niin kuin, oliko se tyyli muuttunut? <laughs> Tuli yksi, yksi tota, miksi kysymys lisää. – Aivan. – wow. Sitten sulla on myös oma... – osannut vastata. – Mutta so, siis pakko sanoa <laughs> siitä, että se on jännä, että kun se oli niin jotenkin valtava se areena, ja niitä ihmisiä, ihmisiä on niin hirvittävä määrä siellä, niin tota, se muuttuu jotenkin semmoiseksi tota, niin massaksi, että et ei niinku tavalla, sitä ihmisten ihmisyyttä ei tajua samalla tavalla kuin vaikka... Tiiä, että se työpaikan palaveri, missä on niin 20 tyyppiä, ja siellä pitää nostaa käsi pystyyn. Ja se on ihan saatana kuuma. Sä sait perukuntoa. niin kun palasi tälle suurilla areenoilla, että ymmärsit, että sä kuuluisit sinne oikeasti, mutta se päädyit kuitenkin diiliin toimittajaksi. Joo. Joo. Hieno, hieno, uratarina. Kiitos, Lauri. Toi, se, toi, toi, tota... toi, toimittaja, itse asiassa se, mikä itsellä olisi mielenkiintoista, koska eihän eh, mä ainakaan itsellä aikaisemmin tajunnut, että totta kai se siellä on niin siis toimittajat kyselemässä niitä kysymyksiä, ja sitten se näyttää kameralle silleen, että no ei tässä vaan sel- tätä tilannetta, mutta siis, siellähän on siis niinku, sun kaltaisia ihmisiä oikeasti niin kyselemässä niitä kysymyksiä. Siis on roostia. Tavallaan hienoa, jos kaikki hahmot vaan osaisi puhua oikeat asiat suoraan. Mutta ja Niin olisi Tätä siis kuluerä, pakollinen kuluerä. Kyllä, kyllä, Ennen kuin mennään tarkemmin toimittajan rooliin, niin Ilmo, sä oot tehnyt telkkarialalla paljon kaikkea. Sä oot kuvannut, leikannut, käsikirjoittanut, ohjannut. Mitä sä et ole tehnyt telkkarialalla? No menestynyt lähinnä. <laughs> Kiitos. Oliko muuta? Joo, ei, tämä oli tässä, että voi poistua. Tuota. Okay. Eikö sinulla nyt niin Venla-ehdokkuus kuitenkin? No joo, on Tiedä. olla. miksi hän tietää, kysykää. Miksi niin. tiedät hänen Venla-ehdokkuudesta? Mä oon vauhattunut hänen nimeä siellä. Mut hän on myös Venla-ääni. No. Miten sä oot tullut tähän? tähän asti? Sä oot tehnyt vähän. <laughs> sun uralla, miten sä oot päätynyt tekemään diiliä? <laughs> Aika kauhean. Tota. No mitä mä oon päätänyt tekee, diili oli silleen, että tuli ensimmäinen Jaajon diilikausi ja sitten mulla oli siinä yksi toinen ohjelma, mitä mä ohjasin ja käsikirjoittelin. Mikä se oli? Semmoinen kuin MM95 takaisin leijonaksi. Ja sitten siinä oli semmoinen, se Mata, oli semmoinen... Me ollaan Maxen kanssa ysärjellä synnyttänyt, niin mitä 95 tapahtui? Me ei muisteta. Okei. Okay. Mä en ole moni muu, moni muu muistaa. <laughs> Kerro meille vähän, Mikä, miksi 95 miksi on ollut merkittävä vuosi? No varmaan osittain myös siksi, että te ette olleet siellä suhmuroimassa. Mutta <laughs> <laughs> tota... <laughs> <laughs> Mä oon siis kyllä syntynyt. Sä jo. oot syntynyt sen <laughs> tähän no, siis Suomi saa jotain satunnaista menestystä. Missä lajissa siis? jääkiekon ämmönkisoissa. Mä oon aloittanut jääkiekkoura. Mä en tiedä, oletteko te kuullut vielä, mutta... Okay. Jääkiekko on hyvin lähellä mun sydäntä nykyään. Joo, <hys> no, mitä se menee? Ihan kiva, mulla on jo hokkarit. Hmm. Oletko jarruttanut? Oletko En. Okay. Enkä kääntyä. No, mutta kaukalossa Okei, okay, MM95 Mut... takaisin leijonat. Niin, niin siinä oli, se oli semmoinen seuranta, seuranta tota ohjelma, ja siinä oli aika paljon niinku semmoista tyhjäkäyntiä. Niin. Sitten mulle tuolla sanottiin, että no tossa on tommoinen hyvä diilin mentävä aukko, että se on vähän semmoinen niinku kevyt. Se menee siinä hyvin ohessa. <laughs> Oliko? <laughs> Mä menin sitten toimittajaksi siihen ja jaajon ekalle kaudelle, niin se oli tota... Ai sä oot ollut niin toimittajana? Kyllä. Ja sitten sä päädyit sieltä, sä totesit, että tämä nyt lähe, ja sitten sä päätit alkaa ohjaa ja käsikirjoittaa koko paskaa. No se oli semmoinen... Öö, se tuotannon ensimmäinen kausi ja yleensä kun aina tehdään tommosia niinku, tota, isoja ohjelmia niin niinku ekaa kertaa, toki diili oltiin tehty aikaisemminkin, mutta sitten taas niinku tällä porukalla tehtiin niinku ekaa kertaa, niin se aina vaatii vähän semmoista pientä opettelua. Niin tota, sanotaan näin, että kyllä siellä sitten aukesi muitakin paikkoja kuin toimittajan paikka. Olette molemmat ollut kaikki kaudet? mä ekas, joo. Mutta siitä eteenpäin kaikki. Joo. Ja ekan kauden jälkeen puolet tippui remmistä pois, että ei lähde enää toiselle kaudelle. vaan Trauma, traumakokemus. Ja ti tilalle löytyi timantteja. Niin, sitten soitettiin Laurille, kun ei muut lähtenyt. Mm. Otettiin tyyppejä, jotka ei tiennyt, miten ne lähtee tekemään. Nii, niin. Mutta sä oot tehnyt sen saman virheen kolmesta, että kutsutaan tyhmyydeksi. Joo, ja mä oon sen ja. kanssa kuin monta kertaa. 12. Mm. Musta oli hyvin hämmentävä, kun mä kuulin, että te kaksi teette siis maajussille morsian, tai maajussille morsian Mutta siis siinähän on tietynlainen ongelma mm. se, että et, et kun me ollaan oltu niillä farmeen, niin ne parit ei ole ikinä pariutunut. Niin mä ajattelin, että kaksi varsinaista niin kun rakkauden ammattilaista on niin. laitettu asialle. Niin... Mutta jossain vaiheessa ne tajus sen, että ei kannata enää Just, laittaa. Mutta sitähän sanotaan, että suutarin lapselle ei ole kenki, niin siinä mielessä <laughs> me strategiaa, että pistetään, he, hei laitetaan noi. Niin ja se ajatus on ollut on... hyvä siinä taustalla. No. Mutta se ei ole todellakaan toiminut. Ei, ei se toiminut. Mutta älä sano kuule. Ystäviä ei pidä väheksyä. Rampea naukkis. Totta. Eli siis joo. Te niin, te erilaisia te, mm? joo, on. Te teette sit. siis televisio-ohjelmaa, jossa on tarkoitus etsiä ihmisillä niinku parisuhteita ja avioliittoa ja rakkautta. Ja sitten tulette selittää meille, että olette onnistunut, koska te olette onnistunut tekemään ystäviä. Kiva, Lauri. <laughs> Tämä voi nähdä myös niin, että me tehdään ohjelma, jos ihmiset on tarkoitus saada tykkäämään toisistaan. Onnistuimme. Tämä on siis semmoinen tilanne, kun mä oon joskus sanonut jossain, että on kahdenlaisia ihmisiä, on niitä, jotka tekee ruumiin tästä, on niitä, jotka pesee, niin tämä nyt maistuu vähän ruumiin pesemiseltä. Tämä on tosi hyvä slogan, missä käy sä sanoa? En, mä en muista yhtään, ja sitten joku vielä leikkasi sen mukaan johonkin ohjelmaan. Tuota, kertokaa vähän sinä niin sä ohjaat ja käsikirjoitat diilin. Mm. Mitä se sisältää? Niin. Mi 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 minkälaisia sun työpäivät on? Tai... <coughs> <coughs> Mietin, että ne vaihtelee ennen diiliä. Mitä tapahtuu? Mä muistan ainakin sen, että... No ennen diiliä se on niin kuin, totta kai sitä, niin kuin castingin läpikäyntiä ja ihmisten tapaamista ja haastattelemista ja sitten on, sit on, oikeastaan tehtäviä niin kuin keksimistä, että minkälaisia ne tehtävät voisi olla. Ja. Castingista. Castingista. Älä, älä mene noin nopeasti ohi. Mä, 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 muistan siis sen, että tota, se tuli se joku haastattelujuttu, että miten, miten sinne niin kuin päästiin. Piti se nettiin laittaa hakemus mm. ja sitten sieltä soiteltiin, että tuutko tänne haastatteluun. Mä muistan, kun sä istuit siinä niin pöydän toisella puolella. Siinä mm. oli Olisiko kolme, kolme ihmistä ollut silloin siinä? Sä olit yksi niistä ja mä muistin, mä katsoin, että ei vitsi, nyt on niin jännittävän näköinen kaveri kyllä tässä. Että ja sä, niin. sä istuit siellä silleen, sä vähän niin makasit siinä pöydän päällä, katsoit vähän silleen alta kulmien hyvin halveksoin ja silleen mm. niin kuin, että... Et. No se, Tämäkin siis, Eikö se ollut just siinä ennen Ai oikeasti, joo, joo. Ja tuoteltiin vähän, että oli, oli tämmöinen pakollinen paha. Joo, ja sit sä, sä katsoit, niin kuin sä puistelit välillä vaan päätä, sä et muistaakseni edes sanonut mitään, tuottaja kysyi lopuksi, että ilmo, on kysyttävä? Ei. Okei, okay, no mutta Niin, siis... Ei kuulosta kyllä ilmoilta. Okay, kerro vähän tuosta castingista. Mitä kaikkea siinä, niin kuin, miten, miten niin kuin, diiliin, niin kuin, jos joku haluaa vaikka tulla, niin miten sinne niin kuin, pääsee? Minkälainen se prosessi on? No tota, mä en ihan siitä tarkalleen tiedä. Mä tiedän vasta siinä vaiheessa, kun te tuutte istua siinä pöydän toiselle puolelle. Mutta sitten se on tavallaan se, että, että mietitään niin kuin, paljonhan se on sitä kokonaisuuden miettimistä, että, että minkälainen, niin kuin, kuinka kirjava jengi me siihen saadaan. Ollaanko me niin kuin matchi keskenään? Vai oletteko te vain ystäviä? ehkä on kaljuystävä. ystävä. Mm. Mutta siis tavallaan sitähän te pohditte siinä, että sopiiko nämä ihmiset keskenään tähän ohjelmaan. Niin tai eivätkö sovi. Eivätkö Just, sovi, joka mm. voi toi olla vielä hauskempaa. mielenkiintoinen. Miten tota, niinku, esimerkiksi vaikka meikästä tai Jessistä, että kun me, me ollaan, muistatko niin kauan, minkälaisia fiiliksiä siinä on tullut? Tai muistatko jostain muusta kilpailijasta jotain ennakkoajatuksia? Ja siis totta kai jo kaikista. Oikeastaan ainakin kaikki, kestä tulee joku niin kuin vahva ennakkoajatus tai semmoinen, niin että jää jälkeen mieleen niin on yleensä aika hyviä. Sitten jos on semmoinen, että pitää muistella, että kuka se mäksä nyt olikaan, niin sitten se ehkä ei ole mennyt niin nappiin. Paljon diiliä oli hakijoita? No. En mä osaa. Kysykää tuottaja Sonja Karilta. Sonja Kari Karil on tulos meille myöhemmin vieraaksi, no niin, niin, niin ehkä me, kysytään, me, palataan. Paljon te haastattelitte ihmisiä? Saaks tämänkin laittaa Sonia? Sonja kiittää Mä sanoisin, tota, että varmaan haastateltiin, tämä on nyt ihan veikkaus, Sataa. Me ymmärretään, että ne oli päivät ennen kesälomaa, että tuntuu kuin 600. Mm. Joo, ja tuuliin, Joo. no, mutta kyllä se ymmärtää, että jos siinä kuitenkin tollain, niin puhutaan sadoista ihmisistä, ketä siinä niin kuin istu, istuu, siinä ja haastatellaan, niin kyllä sinne joku muistijälki täytyy jättää. Joo, ja sitten se on vähän silleen, ehkä epäkiitollistakin niille, ketkä tulee päivän vikana. sillä että sä oot kuunnellut jo kahdeksan tuntia ihmisiä. Ja on vaan, oh, Just, ennen Just ennen kesälomaa. mitä, mitä asioita katsotte siinä niin kuin castingissa? Tuo mieleen on tosi hyvä. No siis se, että, se, että tota, tavallaan sitä ehkä, kuinka reipas ja niin kuinka hyvin tuottaa sitä niin tekstiä tai puhetta siinä itse ja miten sitten niin kuin ehkä reagoi kysymyksiin. Onpa jännä, että me ollaan päädytty diiliin. Tällä mm. hyvinkin niukka sanasia. Ja... Mm. No, mä muistan siis, se jännitti tosi paljon niin kuin tulla sinne. Ja oli, oli vähän semmoinen, että ei vitsi, että nyt, nyt lähdetään niin kuin haastatteluun. Siis, Tällä niin yrittäjän näkökulmasta, kun ei ole hirveästi työhaastatteluissa tullut käytöä, niin, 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 niin paitsi nyt tietenkin että tämä, tämä yksi formaatti tässä, mutta siis muuten niin se on varmaan just semmoinen oikeasti, että menisi niin kuin työhaastatteluun. Miten ennakkoluulot on pitänyt sitten, niistä ihmisistä? Ennakkoluulot, sillä? ennakko ennakkoajatukset ehkä, toivottavasti no, miten se muotoilee se asia, mutta niin kuin, miten hyvin, ne paikkaansa sitten? Mm, no joissain piti ja joissain ei. Kuka päättää loppupeleissä, että tuleeko tämä ihminen diili vai ei? Kuka on se henkilö? Mm. Uh, no minä ja sitten tuota tuottaja Sonia tehdään tavallaan se niin kuin lista, ketä me sitten esitellään kanavalle ja sitten Jaajolle ja sitten heillä, heillä on niin kuin viimeinen sana siihen vielä. Oletko joutunut ottaa mukaan semmoisia henkilöitä, ketä olisi halunnut ottaa mukaan? Mm, en tällä kaudella. Sä oot työntänyt ne kaukokiidon alla jo siellä niinku casting-vaiheessa. Onko kaukokiitos Ei, virallisesti ainakaan, mutta tehokas kumppani se on. Koska Lauri toimittajat ensimmäisen kerran kohtaa kilpailijat? Koska, saatteko meistä mitään niin taustatietoja? Öö, saadaan taustatietoja. Tota, no niin, periaatteessa aika kattavastikin niin just näitä haastatteluja, mitä on tehty etukäteen, niin niistä, niistä, saadaan sitten sisältöä. Joskus päästään näkemään niitä, kun niitä on taltioitu. Ja tota niin sitten tuommoiset niinku periaatteessa perustiedot. Mm. Mutta tota noin, mä en tiedä, mä jotenkin itse pysty yrittää lähinnä vaan painaa mieleen niinku kasvot ja sitten nimi, että kuka, kuka kukakin on ja siinä on kuitenkin sen verran iso porukka, että, on, että ei, ei sitä niin muista, muista, niistä ihmisistä tavallaista niin tavallaan sitä taustaa, että huomaa, että monesta kausia on mennyt pitkällekin, tulee itselle ihan että ai toi tekee tollas niin kyllä se niin tutustuminen tapahtuu kasvokkain siinä mm. niin kuin... toihan tavallaan tuo on vaikea, kun se pelmahtaa kun 16 ihmistä, muistaa niiden nimet. Mutta se nuppi itse asiassa yllättävän niin. hyvin. En tiedä, miten se tapahtuu. Mutta tota, no niin. Ja onko tämä semmoinen samanlainen, että jos te ette kolmannen jakson jälkeen muista nimeä, niin sitten työnnätte bussialla? Ei, meillä me on kyllä silleen, että kun vähemmän, vähemmän, valtaa, niin me joudutaan työtä itsemme bussialle, jos se ei opi. Aa, niin, että se on. Mut, kyllä ne kysymykset oli kyllä välillä siellä, siellä tota, että kyllä ne oli semmoisia hyviä heittoja sitten, tai ne oli semmoisia hyviä lypsämisiä siellä ainakin niistä kysymyksistä. Niin, jos me Ai mennään joo. niin kuin siihen, että lähdetään tekemään ohjelmaa, niin kuin Mäksä sanoi, niin mulle tuli vähän yllätyksenä, että on joku toimittaja. En mä ole katsoen sen tajunnut, että ne ihmiset ei puhukaan itsenäisesti kameralle. Mm. Joo, hiusten värikin kylläkin, sä siinä. Niin. Siis kamera, äänittäjä ja sitten toimittaja vähintään niin aina mukana. Kerro vähän siitä, mitä se teidän työpäivä ja mitä, mikä, mikä sun rooli siinä on? Niin kuin mitä, mitä te haette ja saatko sä ohjeita häneltä tai tuottajalta, mm. mitä sun pitää kysyä vai ohjaat sä se itse siinä? Kyllä se enimmäkseen, no meillähän on se käsikirjoitus. Uh, jos olemassa kysymyksiä. Siellä on niin, tavallaan valmis kysymyspatteristo, mikä oikeastaan enimmäkseen kattaa niin kuin tavallaan sen, että se ikään ohjelman runko tulee, tulee kasaan, että se tavallaan tarina kulkee eteenpäin, että kun teillä on nyt tämmöinen tehtävä, niin minkälainen tämä tehtävä oli, mitä, mitä tämä vaatii ja kuka aiotko ottaa projektijohtajuuden ja mitä jos et saa projektijohtajuutta, no entä jos saat projektijohtajuuden ja ja kuka on vahvin, kuka on heikoin, niin, niin kuin, tavallaan tämä kaikki, että se niinku varsinainen story siellä. Oota, mä tartun tuohon sen verran, että onko tämä ohjelmarunko siis sun käsialaa? Joo. <laughs> palataan, on, siihen palataan, siihen, vielä, palataan siihen vielä myöhemmin. <laughs> Mutta sitten tota, ne itse tehtävät, niin kuin tavallaan, mitä niissä tapahtuu, niin tota, Tuo on sillä tavoin itse asiassa noista noista kaikista realiteista, mitä itsekin on tehnyt, niin diili on pitänyt sitä niinku tavallaan kaikkein haastavimpana, koska oikeastaan kaikissa muissa ohjelmissa mä tiedän, mitä tulee tapahtumaan. Mutta kun diilissä ei tiedä, mitä tapahtuu, et se on niin sellaista, että, te saatte jonkun tehtävä, että nyt teillä on, tota, teil on tässä, nyt tänne lasillinen vettä, että se pitäisi, niinku siitä pitäisi tehdä nyt mahdollisimman paljon rahaa. Ja, ja sitten me siinä suunnittelupalaveri, mistä valkkaatte sen projektijohtaja ja, ja, ja tota no, niin mä istun siinä alas ja aloitte suunnittelemaan. Sitten on kolme minuuttia, niin sitten joku sanoo, että hei, mä tunnen yhden taiteilijan, se voisi pistää semmoista väriainetta, niin tuosta tulisi sen niin kuin installaatio. Ja sitten kaksi minuuttia, niin ollaan menossa Vantaalla. <tos> <tos> ja tota no, itse ot just saanut niin kuin, otettu mukava asennon siellä ja, ja sitten sit mennään. Mä muistan muutamia semmoisia ilmeitä kauden, koska tehän ette puhu meille niin kuin lähtökohtaisesti mitään, te ette ohjaile millään tavalla tehtävien aikana, ja me saadaan todella tehdä aika lailla mitä tahansa. Niin mä muistan, ja teittekin. Ja, te, ja se, se on kynä, kynä, ja vihko. Ja... Niin mä muistan muutamia semmoisia niin ilmeitä, että sullakin on ollut niin kammat kamat vähän levällään, ja sitten pieni semmoinen tuskahiki otsalla, ja taas mennään, ja sitten sä oot ihan silleen, ja mihin me ollaan siis menossa? Ja sitten mä sanoin, että mä mutta nyt mennään. Niin ne on kyllä... M miten se saa mä Niin, joo. Mitä? Miten sinä pysyy mukana? Kysin niinku, no, no on sellaisia hetkiä, että oikeastaan koko muu maailma tavallaan jää pois, että sit sitä on itsekin siinä, siinä, kuplassa, kuplassa Mutta mut tuossa on mielestäni niinku haastavaa tavallaan se, että nyt tämä kyseinen esimerkki, että lähdetään siinä Vantaan taite, joka luo, joka pistää sinne väriainet sinne tulee installaatio. Niin sillä tavoin, että, kun te kuitenkin oma juttuunne ammattilaisia, ja niin kuin te -ala ihmisiä ja teillä on jonkinnäköinen ujumetti siitä, että millä tavoin tämä saadaan muutettua niin maksimaaliseksi summaksi rahaa. Ja sitten itse pitäisi kuitenkin jo tavallaan koko aika askeleen edellä, että mun pitäisi niin etukäteen tietää, että no nyt jos te lähdette muuttaa tuota taideteokseksi, niin mitä mahdollisuuksia siinä on, mutta myös mitä uhkia siinä on. Että mä pystyn niin tavallaan haastamaan teitä, että, että oletteko ottanut tämmöistä asiaa huomioon nyt, että te värjätte tämän, että kannattaako te tehdä tähän näitä, että mitä tästä voi tulla. Ja sitten tietenkin se homma oli se testi irti se, että mitä mahdollisuuksia tai mitä, mitä uhkii tässä, mutta tosiaan joutuu sille olemaan tosi skarppin ja niinku vielä monessa tapauksessa semmoisissa, asioissa, semmoisissa niinku aihepiireissä, mitkä voi olla tosi vieraita. Wow. Tota, ja tavallaan ehkä noissa uhkiskin vielä se, että osaa pitää turpansa ja katsoa, että se uhka tapahtuu ja sitten vasta kysyä. Joo, ettei, paljasta liikaa. Tai Kerran ohjaaja myhäilee. sitten että älkää toimittajat, estäkö niitä juoksemasta bussin eteen. Ei niin, antaa juosta päin ja sitten kysytään, että miksi näin kävi. Joo, joo. Ja sitten itse asiassa ihan käytännön esimerkki kanssa tämmöisiä tenkkapootilanteita. nyt, Me voidaan kahdesta kahdesta tehtävästä puhua, ne on niinku julki tämän jakson Joo, siis putaan pulla. Kyllä. Tota, aika on ihan hemmetin vähän, on kiire, sitten lähdetään tota, noin, niin, painotaloon, hypätään taksi. Kuka ei osoitet? Taksi seisoo. Ota, ota, ota. Tehdään yksi name tähän väliin. Sandra istui siinä kyseisessä ja taksissa. Minä. Ja Mäksä istui Joo, siinä nyt voi vastata, taksissa. Se, oli, kyllä, mutta se, se, kuvastaa hyvin sitä, että ei siinä, niin siinä on niin se kiire ja tilanne paine päällä. Niin sitten saattaa unohtua sanoa oso osoite joskus. Että se Lauri kertoo, kauan te istuitte siinä taksissa? Kauanko me oltaisiin? Toni, Toni kertoi sen johtoryhmässä. Mä muistan, muistatko sä? Mä muistan. tota, mä, siis mulla on fiilis, että varmaan joku parikymmentä minuuttia ainakin. Joo. Mä en tiedä, mikä totuus on, San... mutta sen verran Toni kerkesi... Toni teki ihan hemmetin hieno lyykynä piirustuksen. Joo, me siihen otettiin tuossa meidän edellisessä jaksossa kantaa, äh, että jo. Toni teki todella yksityiskohtaisen muotokuvan. Ja Sandra sanoi itse asiassa johtoryhmässä siinä, että me oltiin muutama minuutti siinä, johon Toni toteaa, että me oltiin 22 minuuttia paikoillaan. Okei. Okay. Niin, mitä toimittajan päässä ehti liikkua niin kuin 22 minuutin aikana? Mm. Teitä istuu siis siellä taksikuski, sinä, kuvaaja, äänimies ja sitten ne niinku 3-4 joukkua jäsentä. Plus Toni. Plus Toni, niin totta. Että teitä on niinku tilataksi täynnä. Se tuntuu vaan jotenkin tosi absurdilta. Sillä tavalla, että no, niin ihmiset on sit tekee sitä tehtävää ja ne katsoo ikkunasta Ei se ole mikään kello. Tota, kysin. Yskäsitkö sä yhtään silleen? No kun mä en ollut, toi oli kanssa vähän semmoinen tilanne, että mä en nyt varma, että miten tässä nyt pitäisi toimia. Että, tota no niin, että kyllähän tämä pointti tässä niinku tavallaan jo tullut selväksi, että aika, aika on mennyt hukkaan, mutta sillä tavoin, että olisiko tässä nyt vielä se optio, että voisiko nämä ryssittää tämän koko tehtävä silleen, että kun tehtävä aika päättyy, niin on tässä vielä. Että missä kohtaa se tulee? Mun mielestä me käytiin tästä WhatsApp-keskustelua, kun te istuitte siitä. Minkälainen keskustelu siitä on käyty? Itse se on niitä sulla. Niin. se päättyi sit, joo. Se päättyi Oista, siihen, se päättyi mä sanon, että mä sanoin, sanon niille nyt, että käskee vaan. Niin <laughs> <laughs> Mennään eteenpäin. Kiitos. Mutta siis tämä oli merkki sinun inhimillisyydestä. Niin. Se on Jotain ohjelmaa. Niin. Matskuun pitää tuota, saada kasaan. laitan älä, älä. Laita sydän ilmoa ihana. Oh, Joo, että, että, Ei että noin että, että, ihan niinku pieniä niinku käsikirjoituksia. Ei mitään niin isoa, mutta niin pientä käsikirjoitus. Niin se itse kertoa tästä enemmän, koska siitä kysytään aika paljon, että kuinka käsikirjoitettu diili on. Niin, kuvaile meille nyt, kuinka käsikirjoitettu diili on. Tota, no, siis te, se, sanotaan näin, että ne tehtävät, tehtävien säännöt niin kuin määrittää jollain tavalla sitä, mitä siellä pystyy tehdä. Toki eihän me sitä, niin kuin, niin kuin Lauri sanokin, niin osata niin kuin arvaa, mitä kaikkea te niin siihen keksitte. Me voidaan olettaa, että jotain tällaista ja tällaista ehkä. Jotenkin me ehkä varaudutaan johonkin tilanteeseen. Mutta tota, <coughs> kyllähän te itse sitten kuitenkin siellä pääsääntöisesti päätätte, mitä teette ja teette sen. Niin Lauri sanoi, että runko on tehty, mutta se tarkoittaa lähinnä se sitä. tarkoittaa lähinnä sitä ehkä niin kuin kohtausten niin kuin runkoa. Että ensin tapahtuu tämä, missä annetaan tehtävä ja siellä jo puhuu nämä, nämä asiat ja Jaajon repliikit on tietyllä tavalla niin kuin käsikirjoitettu. Ne Kuka kirjoittaa ja Jaajon repliikit? Öö, no, minä kirjoitan ajatukseni ja jo sitten muovaa sen omakseen. Onko Jaajolla esimerkiksi johtoryhmissä korvanappi, johon hän saa ohjeita tai repliikkejä? Mitä sä itse luulet? Mä oon melko varma, että Jaajolla on korvanappi, mutta voiko se vahvistaa tämän? Korvanappitiedon. Korvanappitiedon. Öö, Jaajolla on korvanappi ja saattaa olla parilla muullakin. Ja niihin saattaa joku ohjaaja käsikirjoittaa antaa niin lähinnä siis, että olisi lounasaika että lopetellaan. Niin, että ei, ei tule yhtään semmoisia, että kysyppä tästä asiasta lisää tarkentavia kysymyksiä. No joskus toki, koska he, niin kuin heilläkin on paljon siinä, mitä he käy läpi ja kuuntelee, niin saattaa joku aihe jäädä välillä niin unohtuu, niin sitten aina muistuttaa. Että... No. Toi on kyllä mielenkiintoista. Mutta siis tosiaan, että eihän sitä, niinku, sitä meidän tehtävää siis sinällään käsikirjoitettu, että siellä me juostiin päättämät kannat ja välillä oltiin... Eikä meidän ei... niinku tekemisiä tai repliikkejä, ei meille kukaan tule sanoa, että sano näin. Et ehkä toimittajat saattaa joskus hellästi ohjailla johonkin oh, suuntaan tai niin, kaivaa. Niin ja ehkä niinku, tavallaan, jos me palataan siihen niinku, toimittajille, että miten paljon meidän repliikkejä ei ole vaikka käsikirjoitettu, eihän niitä ole sillä käsikirjoitettu. Mm. Ehkä niinku, se kuvastaa hyvin, että jos meillä on ollut tämmöinen tilanne vaikka siinä diilissä, että... Meillä on ryhmä tehtävä, koetaan myös sitä vettä ja sitten sieltä tulee laudita, tai joku muu toimittaja ja sitten sieltä, että hei, että mäksää, että tuppas tänne sivuun, että nyt otetaan nopea haastattelu tässä. Sitten siinä jutellaan mitäs viisi minuuttia ja saattaa olla semmoisia kysymyksiä, että no hei, että tota, miten se meni? Sitten kun sä sanot itse vähän jotain epämäärä, että, no joo, että vähän oli semmoista säätöä siinä ja kuka säätää? Ah, no joo, no Jessi vähän sääti siinä. Millä tavalla Jessi sä, sääti siinä? Mitä se saisi tuntua? Että itselle huomasin, että niinku siellä oikein kaivetaan se. Ja se on tosi hyvä niinku kontentin kannalta. Mä yrittää sanoa, että me ei oltu toisillemme oikeasti lähtökohtaisesti niin ilkeitä, miltä me ehkä televisiossa näytetään. se on se viides kohta sitten. että mua, vitutti se Jessin, Jessin kohta, kun se teki niinku tällä tavalla. kiitos, voit palata. Ja, se, fiilistä Onko se fiilis, että pois? Mitä helvettiä just tapahtuu? Mutta tämä on se, mikä me opittiin siinä kauden edetessä, koska niinä ensimmäisinä päivinä, kun sä yrität olla kaikille vaan tosi mukava, ne ketkä yritti, niin, mm. niin sä oot siellä haastattelussa just silleen, että ei kaikki yrittää parhaansa ja kaikki pelaa meillä on niin kauhean kivaa täällä. Ja nämä ei päästä meitä pois sieltä. Sitten sieltä se tulee on se, grilli. Niin, että anna nyt vähän enemmän. Mutta mä ainakin opin jossain kohtaa siihen, että, että jos vaan niin kuin täräytti kerralla, antoi ne nimet sinne tiskiin ja työn sinne dösaalle, niin pääs paljon nopeammin pois niistä. Eikö totta? Ja minkä dösa? Kaukokiiran tietysti. Yes. Ja itse asiassa tuossa ei kuitenkaan pointtin tavallaan se, että pitäisi niinku tiputtaa nimiä ja heittää ihmisiä bussialla, vaan se... Eikö? Ei sille se, se ei se kyllä ole. kyllä ei se, niinku... Tuossa sille monesta aika koomisikin tilanteet, kun tota, niin, tehtävissä ihmiset puhuu, tota, niin, en puhu siis pelkästään nyt teidän kaudesta. Ihmiset puhuu tosi tosi suoraan ja niin suorattamatta niissä tehtävissä ja sillä tavoin sanoa toiselle kilpailijalle, että toi meni ihan päin helvettiin, että tota, skarppaa. Sitten se otetaan haastattelu. Että mitäs tuossa tapahtuu? Ei, meni, ihan, to, ihan huikeasti meni. Että tota, <tuh> niin. Et sitten niinku tavallaan siinä haastattelussa semmoista niinku ihan joutavaa mikä ei pidä niinku ole, että se, siinä on hirveä käppi tavallaan sen kanssa, mitä todellisuudessa on tapahtunut. Mutta sitten kun noiden haastattelujen pointti on kuitenkin niinku tavallaan se, että et kun siinä ruudu, ruudussa näytetään, mitä siinä on tapahtunut, niin sitten noissa haastatteluissa päästään niinku tavallaan vielä syvemmälle sinne, että niinku se, mikä ei näy, vaan mikä on päässä, mitä sä oot kokenut tai mitä sä oot ajatellut tai mitä sä oot miettinyt, niin ne haastattelut tavallaan ava avaa sitä, mm. että nyt kun sä, sä nyt räjähdit tuolla Jessil sanoit sillä aika suoraan, miksi, mistä tuli tämä tunne, miksi niin miks sä räjähdit nyt kilpailijan näkökulmasta siinä tulee tosi tietoiseksi ehkä niistä kameroista, mitä sinä on, kun se tehtävä pyörii sinne. niin se, se, vähän niin kuin unohtaa, että tätä kun kuvataan tässä jo mikit päällä ja muuta, sitten kun tulee se tilanne, ja sitten, sitten siinä ehkä niin kuin, äh, myös antaa semmoisen niin kuin fiksun kuvan siitä itsestä, kun tietää, että nyt jos me löytää jotain, niin se varmasti leikataan siihen jaksoon, mikä on totta kai varmasti se, mitä sinne haetaan tietenkin. Niin ehkä tuossa tavallaan tulee niin kuin se puoli sitten esiin, että jos on, niinku, on tapahtunut just se, että sä oot nyt räjähtänyt Jessille jossain se kameroissa, niin sit se on pahempi, että sä et selitä sitä. Hei, sä Lauri sanoit tosta, että niinku, saa tavallaan sinne pään sisälle ja niinku enemmän siihen, että miksi siellä on käynyt näin. Meillä oli siellä tämmöinen pelätty konsepti kuin Laurin syvähaastattelut, eli syvikset. <tos> <tos> niin, tota, meillä oli tämmöinen pieni haaste sulle. Me haluttaisiin niinku, tietää, että miten, miten muodostuu Laurin syvähaastattelut, eli syvikset. Ja mä ehdottaisin, että voisitko antaa meille semmoisen niinku, viiden kysymyksen esimerkin Ja sun haastateltava on tänään Ilmo Pietarinen. Ja Okei. jos nämä kysymykset eivät ole samanlaisia, mitä me saatiin, niin sä jäät siitä kiinni. Mm. Olipa kiva tulla tänne. <hieliskunnan> Miltä tilmo tuntuu istua tässä nyt? Todella, <hieliskunnan> todella vaivaannuttavalta. <hieliskunnan> Miksi? No, lähinnä siksi, koska mä en tiedä mikä tästä päätyy enää <hieliskunnan> Mitä suusta tulee? Kaikki. Tullut? Kaikki. Mielestäni tämä Tästä, e. on litenä? Tästä tehdään semmoinen leikkaamaton DVD. Uu, uh, DVD. Kuka ei kato niitä. <tri> Mikä olisi pahin, mitä voisi päätyä? Mikä suo pelottaa? Miten ne aina kiemurtelee vekeä näistä vastaan? Nimenomaan. <laughs> ei voi. Näetkö, kun maistaa vähän omaa lääkettä? Joo, joo. Tämä on, hyvä. Oho, tämä on hyvä. Tämä on hyvä. Oho. Tämä on hyvä. Ne, ne on just tämmöisiä, jos se fiilis tulee just tolleen, että sä alat kelaa siinä, että ei vitsi, että miten tähän nyt vastaisi silleen, että tästä aiheesta päästäisiin niin kuin niin, e niin, niin, e on, siististi eteenpäin. Mutta jotta ei tämä nyt, niin tässä on vielä muutama kysymys jäljellä, että vastaa oh, varmasti. Okay. Niin mikä se kysymys on? Mm, että mikä olisi pahin? Mikä olisi pahin, mikä voisi päätyä? No ei Uus. varmaan vielä mikään. Sä. Jos sä meitä kuvittelin sitä. Kuvitteli, tossa on mitään järkeä. Mutta noin se teki meille. Voittoja, niin. Mitä sä et haluais? Mihin oma Mikä vastauksesi sä et törmätä? kuvitteellisen sen oma vastaukseen. Niin. Siis ei tietenkään mitään. Mitä no oikeastaan. varmaan se, missä mä rehellisesti kertoisin mielipiteen näistä kilpailijoista. <laughs> <laughs> Jos sä, sä kertoisit, niin mitä sä luulet, että siitä seuraisi? Kuvittelisesti. Niin. Mitä esimerkiksi mitä sä ajattelet, että Jessi ajattelisi? Siis kuvitteellisestihan mua ei kiinnostaisi pätkääkään, mitä Jessi ajattelisi. Niin just. No. Hei kiitos. Halu haluatko, haluatko sä kertoa meistä mielipiteitä? <laughs> niin, ei, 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 ei. ei, ei. Ota, ota, siis. mä sanoin sen verran. Siis loistava esimerkki, koska ne kysymykset ainakin mulle oli just tällaisia. Ne oli, just just ne, oli, ne oli juuri tällaisia. Ja se, siis... ja se tunnelma. Niin se, se, oli just tollanen, että siinä tulee se fiilis, että joutuu oikeasti vähän kelaamaan siinä, että mitä mä niinku sanoa. Ja me tässä. mentiin tosi diippeihin. Siis todella, mä, mä, voin ihan rehellisesti sanoa, että, että mun hyvä haastattelu aamu oli semmoinen, äh, siinä oli ollut hieman pettymyksiä edellisenä iltana alla, jonka sä kyllä tiesit ja koko tuotanto tiesi. Se siis liittyi siihen, mitä oli tapahtunut tavallaan tehtävässä tai johtoryhmässä mm. edellisenä päivänä. Ja se oli tosi ilkeä ja vittumainen mulle. Ja se oikein niin kuin silleen, mitä sä juokset tolla kaikella pakoon? Ai sä, sä koet se ilkeä, niin vittu mä Ja sit sä olit silleen, että mitä sä pelkäät, ja mä vastasin tyyliin, että kärpäsiä, niin sit sä olit silleen, että älä valehtele. <lipäät> Niiden lisäksi. <lipäät> Joo, niin kuin se meni siis silleen, että, että Jumala jumalauta, en mä ole missään niin kuin, kallonkutistajien saarella, että nyt päästäkää mut ulos tästä huoneesta. Mut kyllä ja sä sä olit. ei me olla vielä menossa mihinkään. <lipäät> Ovi napsahtaa lukkoon. Joo. <lipäät> ja siis se niinku tunnelma, me on sellaisessa niinku vähän liian pienessä hotellihuoneessa, vähän liian lähekkäin. Sitten siellä on niinku pönni. pönni niin. makaa sängyllä äänimiehenä ja sit meillä on niinku... Hei siis Ante, onks pönni päässyt sängylle? <coughs> Jos makama. Joo, niin. siellä se... Ei, se, ma se. on aikaisemmin ollut lattialla Pönni makas kaikki jaksot siis sängyllä. Kyllä, käsittää, hän on päässyt sängyllä. Kyllä. Ja hän sit hän... siellä on niinku maailman sulosin Sami sinisinä silminä ja kuvaamassa sitä silleen, että hänellä häne vähän niinku kyynel meinaa vierähtää silmällä ja sit saattaa... Samihan sen, ei ole vieläkään toipunut. Mä ymmärrän mm. ihan täysin, se on ihan ok Mä meille. Mä mm. oon sit ja sitten sä vaan niinku kierrät Miltä se tuntuu? Siis tossa, tossa, on niinku, tossa on syynsä. Se oli mielenkiintoista sanoa tuossa äsken, että tota, no, niin sitä yrittää antaa itse fiksun, fiksun kuva. Ja se on tota, mm, mitenköhän mä tämän sanoisin? Sano suoraan. Se toimii näissä parhaiten. Näissä pääsee paljon nopeammin pois, kun sanoo vaan suoraan. Se me opittiin tuossa. Mm. Jos me itse saadaan eritoida ja leikata itsemme, niin sitten tulee niinku, todella mitään sanomatonta saissea. Ihminen, ihminen on, kaikkein tota, noin, hitto. No muistan, me haastattelin Pauli Hanhinen me joskus tota, Radio Aallos Oli, oli siihen aikaan. Ja tota noin, niin silloin ei ollut haastattelukerrossa oli kertynyt kaikki, kaikki radiot ja siellä oli niin autopilottivastauksia. Ja samat kysymykset niin kuin kertoo toisen jälkeen ja sitten se antaa automaattisesti hyvän vastauksen. Kun, siinä on hirvittävä ero, että tota no, niin, jos sä sanot, mitä sä ajattelet, tai jos sä ajattelet, mitä sä sanot. Tiedän tunteen. Joo. Ja tota no, niin, sitten mä muistan, mä kysyin, kysyin siltä, tota no, niin, että kun se kirjoittaa biisää, niin onko sillä eroa, että jos se kirjoittaa biisin yöllä, tai jos se kirjoittaa biisin päivällä. Ja se aloitti vastaamaan että no se korjasi se, se sanoi, että nyt, ja se on se ratkaiseva hetki. Että yhtäkkiä, yhtäkkiä, se rupesi niinku puhumaan sitä, mitä se ajattelee, niinku tavallaan tulkitsemaan ajatuksia sieltä, muuttamaan niitä sanoiksi, eikä sillä tavoin, että, et niinku, et se tulee niitä valmiiksi mietittyä ajatuksia. Ja se intensiteetti, mikä siihen tuli, niin kuin tavallaan se läsnäolon määrä muuttui aivan totaalisesti. täysin eri haastattelu. Ja sama, sama juttu se noissakin haastatteluissa on, että, että kyllä mun niinku, nois hyvä haastikset, että kyllähän mä niin kuin, ihan tieten tahtojen – tai niinku tarkoituksella mä yritän niin kuin, pistää mahdollisimman nopean jonkun ihan saatana pahan pommi. Siis semmoisen kysymyksen, mielellä semmoisen kysymyksen, mihin sä et oikeasti pysty vastaamaan. Paras, mitä niin kuin, noissa syvähaastatteluissa voi saada aikaa, on se, se tilanne, että niin kuin, tyyli eka kysymys, se, se että ei jumalauta, mitäköhän tähän nyt vastaisi, jolloin se unohtaa se itsensä ja se rupeaa kelaamaan, että mitä tämä mun päässä siellä tapahtuu hetken, niin mä nyt oikein ajattelen tästä. Ja ne vastaa semmo, kun ne vastaukset on sellaisia, että se vastaa ja itsekään tiedä, mitä mä tässä on vastaamassa. Että se niin kuin, tavallaan se vastaus muodostuu siinä vastauksen ohessa. Silloin ne on niin kuin läsnä olevia. Silloin ne on aitoi. Kävit sulle noin? Kyllä. Koska mä haistan heti, että mulle on ainakin käynyt on on, just näin. On joo. On. Just ne kysymykset on tosi vaikeita. Mm. Ja, kun, ja kun tosiasia on se, että, että tota siinä kohtaa, kun te unohdatte, että miltä minä nyt näytän, ja tuo te ette mieti mitä muuta kuin sitä vastausta, te olette täysin läsnä, niin silloin te olette kaikkein kiinnostavimpia ja mielenkiintoisimpia ja aidoimpia. Ja se on hauskaa, että ihmisten kuvittelee kukin meistä, että musta on varmaan, että tämä, tämä puoli minussa on varmasti se rakastettava. Ei ole, koska se rakastettava puoli on just se, mitä sä että on kaikkein puolisuus. No nyt kun sä pääsit tuohon, että siinä kohtaa, kun ihminen miten se meni, ei ajattele mitä sanoo, vaan sanoo mitä ajattelee, niin tästä me päästään loistavalla aasinsillalla tähän sun rehellisiin mielipiteisiin meistä kilpailijoista. Ni voisitko ihan tolle omin sanoin kuvailla fiiliksiäsi niin kuin tämän kauden kilpailijoista? 16 henkilöä 16 lausetta. Te <totte> kaikki ihania. <Et> nimike. me <coughs> voidaan lähteä sieltä ihan, Andre tippui ensimmäisenä, niin mitä fiiliksi Andreista? Andre tippui ensimmäisenä. <coughs> mitä muuta sä muistat Andreista? Nimen. Right. Laura tippui toisena. Mitä muistat Laurasta? No, Laurahan pääsi muutaman kerran kertomaan mielipiteitään Mitä sä ajattelet siitä, että Laura sanoi, että koko diilimatka oli ihan paskaa? No ehkä se oli hänen kokemus siitä siis. Mutta samaa mieltä, että se oli sun mielestä ihan paskaa? Mun koko diilimatka niin. ei ollut ihan paskaa. Muista muuten, Laura on ollut totanoni, ehkä noiden johtoryhmien niin kuin, poikkeuksellisimmat paidat. Niin on, se oli hieno. Not my fucking problem. Niin. Ja se kävi selväksi. Se, se kävi todella selväksi. Tota, mutta sun koko ei ollut ihan paskaa. Ei, ei. Se on tietty ihan kiva kuulla. Tota, Heli, tippu kolmantena. Mietteitä Helistä. Eli tippu kolmantena. Mitä muistat Helistä? Turkulainen. Joo, niin hyvä, kiitos, Turkulainen, tippu kolmantena. Sä ehdit selvästi muodostaa niin hyvin semmoisen lämpimän tiiviin suhteen näihin etenkin alkupään kilpailijoihin. Joo, teitä on niin paljon, niin sitten väkisit, väkisit tota. No, mutta nyt on enää 13 jäljellä, niin kyllä tää tästä lähtee satunnaisessa okay. järjestyksessä, koska en itsekään <tulainen> ehkä muista kaikkia. Niin Miki. Totta... Niin, Miki. Öö... Yksi lause. Yksi lause mikistä. Sana. Mikä tulee mieleen? Tukka. Lause. No, mutta näin, Tukka se on hyvä. <coughs> Mäksästä se ei tule mieleen. Tukka. Olen mä nähnyt kuvan Mäksän vanhasta tukasta. Tota, Niklas. Onko nyt yksi sana vai? Lause. Vähintään. <coughs> no tota... Onneksi mä en ole tuossa. Viihdyttävä. Tällä kiva... TV tekee puolet viihdyttävä. Saitko Niklaksesta, mitä castingissa ajattelit saavasi? Joo. Ja vähän enemmän. Ja vähän enemmän. Right. Kova. Uh, Essi. Mm. Hyvä puheen tuottaja. Multa katsoi, Christopher. Uh, ehkä odotin enemmän. Mitä sä odotit Kristofferilta? Enemmän. Mi millä tavalla? Mm, Kontenttia, no. menestystä, mielipiteitä, mitä sä odotit enemmän? Hänessä oli ihan paljon esimerkiksi varasuunnitelmia. Mitäs mieltä sä olet Kristofferilta? No se tulee kyllä ilmi tässä podcasti kauden edetessä. Jo se. Joo se öö. on viihdyttävä, viihdyttävä tyyppi. Ei me nyt kaikki voi olla viihdyttäviä. juuri Lauri, ollut. auta ja meitä niin vähän. Niin Miten me klassaan. kaivetaan nyt se oikea ajatus esille? Hoida nämä loput nimet. Herättäkää hänet. No niin, hoida sanaa loput nimet. Anna tulla. Me, me seurataan sivusta, mitä ammattilainen hoitaa. Eihän muista Hän. niitä nimiä. Niin tosi me vaikea. voidaan jeesaa niissä. Marjut. Kaiva, kaiva. Katso tuo ilme, että näetkö kun se vaipuu tuommoiseen toimittajan muodin? <laughs> ja se <laughs> miettii itsekin, se... että se Marjut, mitäs kaikkea se... <laughs> Tämä on sinänsä hankala tilanne, koska niin kuin, me tehdään näitä niin kuin, monta ohjelmaa vuodessa ja sitten tavallaan kun se on ohi, niin sitten se on ohi. Ja Paitsi... te, te tätä ja nyt me ollaan silleen, että aah vittu, ketä siellä oli paikalla. Paitsi sitten kun me päätetään piinata teitä tälleen jäädä niin. <hans> päin. Totta. Mutta to on no. kyllä oikeastikin hämmentävä, minkälaisen, siis se todella lyhytkestoinen muisti, no. Mm. mitä, mitä jotenkin... No jä, jäikö neiku... jäikö kenestäkään mitään mieleen? Jäi totta kai. No ke... vapaa Kyllä sä jäit mieleen hyvin. Hyvin. Niin. Mä jään hyvin, hyvin mieleen. mieleen. se ruumiinpesiä. Niin. Siis hienoja niin. Et kyllä niinku täytyy arvostaa. Stand up. Eikä jää ainoaksi ruumiinpesiä. one niin. Ja sä, sä, varmasti pidät siitä huolen. Ei, mä ei mulla ole tähän osa aika mm. arpaa tähän lopputulokseen. Mutta mut, tosta itse asiassa ihan mielenkiintoisena sitten, sitten just tuohon muistiin ja muuhun, että tähän on monta tuotantoa niin vuodessa ja muuta, että nyt jos jätetään ne loput kilpailijat sitten siihen hautumaan, niin, mm. niin miten, tota, montako tuotantoa teillä on vuodessa? Jos mietitään tämmöisiä isoja TV-juttuja. Mitä kaikkea? Diilin lisäksi. Ka kahdesta kolmeen. Se varmaan riippuu, Lauri voi olla tietysti enemmänkin niin kuin toimittajan roolissa. Eikö suurin <coughs> piirtein samoissa <coughs> menee. Itä-Liviä niin paljon aikaa se ennakkotyö ja sitten se jälkityö, että ei siihen niin kuin kovin monta mahdu enempää. Pitääkö paikkansa, kai. että diili ei ole valmis vielä kokonaan koko kausi? Joo, ei ole valmis vielä. Ja editistä vastaa? Loistavat leikkaajat. Ja niitä ohjaa? Keskinkertainen ohjaaja. Ja vanlainereista on vastuussa? No leikkaajat ne poimii sieltä kyllä. Ja se, joka päättää, että ne televisioon, on? No tietysti, mitä sitä nyt sanoo, tuottaja ja ohjaaja kanava sitten kommentoi. eli, sinä päätät, Miten, tota, kanko kestää yhden jakson editointi? <coughs> Ihan siitä, että se tota, ne kortit tulee edittiin, niin sanoisin nelisen viikko. Nelisen viikko yksi jakso. Onko mm. se että editoit meidän body jaksoja. No sanotaan, että ne on vähän nopeampia, että kun se tekoälyllä painaa yhden napin ja se, se on niinku viisi minuuttia ja se homma, homma, on tehty siinä, että, että sanotaan, että TikTok no TikTokit ja muut, mitä on tullut tehtyä, niin ne on ehkä semmoisia puoli tuntia vartti per video, niin kyllä mä sanoin, että kuukauden produktiot, niin tai pelkästään yhden jakson editti on noin pitkä. Mutta kai sitä raakamatskua on niin paljon. No jos te istutte siellä Lauri syvähaastiksiskin tunnin verran aina. Niin. Jokainen vuorollaan, niin kyllähän sitä Ja se on vielä, kun se on vain yhdellä kameralla. Mutta sitten kun mm. on tuommoisia, missä on useampi kamera, niin... Se, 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 Kaksi kaks tuntia materiaalia, kolme kameraa, niin, niin se Hei. on kuusi tuntia kamaa. Muodostuuko teillä kaus, kauden edetessä, enkä nyt välttämättä edes puhu tästä kaudesta, niin, niin kuin omia suosikkeja? Tuleeko sinulla, Lauri, vaikka sellaisia, niin kuin, että sä Hiljaa itseksi, että toi on tosi hyvä tai että tuleeko semmoisia niin Joo, tulee. Kyllä sitä niin kuin, ja ne voi olla aika yllättäviäkin, kehen sitä, kehen sitä jollain tavalla voi, voi tykästyä. Ja kehen tota... se tykästyy tällä kaudella? Hienosti aseteltu. Sitä voi tykästyä moneenkin. Ja sitten kyllähän tuossa on vähän myös semmoinen, että et, tota niin, halus tai ei, niin jot, ja siis se on jotenkin Nyt sä aika tosi hienosti. Kehen sä tykästyit tällä kaudella? Mä palaan tuohon kohtaan. Mutta siis tota noin, mut huomaat sitä omaa joukkuet niinku kannustaa selkeästi. Niin te olette tosiaan niinku, yhden joukkueen mukana aina mm. per tehtävä, mutta ne vaihtuu välillä, eikö totta? Joo. Tai, Niin siis niin. No, niin menee sekaisin välillä. Joukkuet mutta... vaihtuu, mutta niinku, nee. Toimittajat pysyvät. Mä oon nee. sama, samaa puoleen koko ajan, mutta jossain kohtaa Jossain kohtaahan on monessa monestuppaa käymään niin, että yhtäkkiä se niin sininen joukkue onkin kokonaan punainen joukkue mm. ja hommat on mennyt, mennyt päällä Mutta sitten jotenkin siinä helposti huomaa myös sillä että ne, ketkä on alun perin ollut siinä omassa joukkuessa, niin ne on jotenkin – ne tuntuu jollain tavoin niin kuin sit ehkä kuitenkin läheisemmältä. Niin kuin varmaan vähän sama, mikä teilläkin, kun te vaihdatte toisen joukkueeseen, niin totta kai sitä vetää täysin siinä – joo, joo, eikä se ei ole sinänsä joo. merkitystä. Mutta sitten jos te palatte siihen vanhaan joukkueeseen, niin se tuntuu jollain tavalla niin kuin kotiin, kotiin Mutta sitten noista, että et, tota, kenestä, jollain tavoin, siis mä tykästyn sen marjuttiin kyllä, jollain tavoin. Mä tykkäsin siitä, niin kuin, jotenkin huo, huomasin, että et toivoin toi hänelle menestystä. Perustuuko se tavallaan siihen, että miten, kuinka helppoa heidän kanssa toimii vai? kun sä oot kuitenkin siellä päivittäin. Ei se kyllä ehkä siihen helppouteen perustu. varmaan varma johonkin semmoiseen kemiaan ja sitten mä huomaan, että semmoiset mulle itselle vaikuttaa, että tota, jos huomaat että jotakuta vaikka kohdellaan kaltoin, niin sitten niinku toivoo, että, että, että perkele näytä. Tuliko tässä siis tiiseri siitä, että marjutteja on kohdeltu jossain kohtaa sun mielestä kaltoin? mä en puhunut pelkästään tässä kaudesta ylipäätään, enkä välttämättä edes pelkästään diilistä, vaan yleisemmältä niin yleisemmällä tasolla meinaa. Että tota, <köh Hän on raumalta, niin hän on altavasta ja puolella no. Kyllä. Ymmärrän. mitäs Ilmo, tykästytkö sä jossain kohtaa kauden edetessä kilpailijoihin? Ei. Jos otetaan tämmöinen kuvitteellinen tilanne. Kuvitteellinen tilanne. Siis, joo, mutta mä ehkä perustan sen siihen, että ketkä tuottaa sitä hyvää sisältöä. Ja sitten taas se mun niinku perustuu pitkälti siihen, miten teidän kans niinku, miten te toimitte johtoryhmässä, koska sitten taas tuolla toimittajat on tuolla, tuolla tehtävissä teidän kanssa niin tiiviisti. Niin mä olen heidän sanansa varassa, sit, mitä sieltä tulee. Meillä oli semmoinen mahtava tilanne tästä hyvästä TV-viihteestä, josta sinä ilmeisesti pidät. En tiedä muistatko, mutta Putaan jakson sohvilla johtoryhmän jälkeen käytiin joukkueiden kesken, tai ehkä mun ja Niklaksen kesken, semmoinen pieni sanasota, jossa mä totesin aika yksi yksikantaan, että haista sinä nukari vittu, ja se ei päätynyt koskaan televisioon sen joku... Tota... Yllättäen, että et sulta ei joku laini päätynyt sinne asti. Että... Mä olin hyvin hämmen... miksi se ei päätynyt telkkariin? <laughs> ehkä se ei ollut siinä... Tota... Siinä tota leikkausversiossa, minkä näki, ja sitten ei itse voi niinku muistaa kaikki, mitä on joku suustaan päästänyt. Se, se, oli se oli siis huikea tilanne, koska me istuttiin tällä sohvien toisella puolella. Meillä oli siinä hieman kipakampi keskustelu. Ei, M nyt mä muistan. Oli M se siinä se? Aikas, oli aikas versiossa. mutta sitten jotenkin se tuntui, että sitä pitää vähän pehmentää sitä loppuun. S se oli, se ei, ollut totta, että se oli huikea tilanne. Et, et se oli niinku, ja sitten sä huusit saman... Mutta tuossa on tavallaan tuo ristiriita se, että kun te istutte siellä mm -hmm. ja se, miten te koette sen, niin se ei välttämättä välity kameroille. Ja sitten se saattaa näyttää tosi niinku erilaiselta leikattuna. Joten sitten se niinku välttämättä se fiilis, mikä teillä on siinä hetkessä, ei ole se, mitä näkyy niinku katsojalla. Ja se jo, saattaa olla niinku vääränlainen. Mä, mä olin siis mä olin jännittänyt ja mä olin ihan varma, että se päätyy televisioon. Kiva, että se ei päätynyt, että mä päätin itse tuoda sen tähän. mutta siis, <laughs> Koska se tilanne meni niin, että mä sanon siis silleen, niinku sydämestäni asti, että haista sinä nukari vittu ja sä huudat saman tien poikki ja tuut silleen, naureskellen sen paperinippuskaasien siihen keskelle ja oot hyvästä TV-viihteestä, hän minä pidän. Ja sit mä olin ihan silleen, että... Miksi mä voin olla hiljaa, ja sitten Lauri huutaa, että Jessi haastatteluun. Mä tuun hissillä kolmoskerroksen hotellihuoneeseen, istun penkkiin, ja Lauri ensimmäinen kysymys, että onko haistattelu sun mielestä asiallista? Niin mä niin kuin olen elänyt pelossa, että tämä kaikki päätyy televisioon, ja sitten näin ei käynyt, että paljon siellä edittipöydällä saadaan aikaiseksi. Tu mm. Onneksi saatiin podcasti. Ja, niin, niin mutta se, se on kyllä mielenkiintoista, että nyt kun just noin muutamat jaksot tuossa nähnyt, niin, niin tavallaan, että kyllä se hiffaa, että kyllä se näyttää ulkopuolisen silmin niin erillä, että miltä se niinku itsestä tuntuu. Mm. Todennäköisesti se on realistisempaa, miltä se näyttää tuossa niinku jaksossa, mikä se oma kokemus siitä tilanteesta on ollut. Hei, ja käydä, sen takia käydä, tavallaan, jatka niin sorry, jatko vaan. Kerva. Vai kuka tätä vetää? <laughs> niin <Kerva>. tuota, <laughs> tuota, tavallaan ne teidän keskustelut aina, kun on se johtoryhmä ja sitten on, niin toinen joukkue on hävinnyt ja menee sinne sohville istuu, niin sehän on jotenkin, se on jotenkin tosi niin kuin outo tilanne, koska teillä on se joku oma käsitys siitä, että kaikki on mennyt tosi mallikkaasti, kuten yleensä aina. Ja sitten se, mitä johtoryhmässä on niin sanottu, niin on vaan silleen, että ei se ihan pidä paikkaansa, mutta se on just toi, että miltä se tavallaan näyttää ulkopuoliselta. Musta nämä on huikea, että niin mä ymmärrän että aikakultaa on muistot ja tehtävästä on niin kuin 12 tuntia, niin mm. se, on, se on jännä. Tota, mitä mun piti kysyä äsken? Itse asiassa hei, kiilaan tähän väliin sen verran. Mun mielestä oli, puhuttiin aikaisemmin noista haastatteluista ja niiden merkityksestä, kun tehdään jotain tehtävää, joka kestää viisi tuntia ja, siitä näytetään loppu, loppu muutamia minuutteja, niin sellaiset tavallaan tunnelmat ja, ja tuommoista asiat, mitkä siellä pikkuhiljaa kasvaa ja kehittyy ja alkaa muotoutua jonkinlaiseksi, mikä sitten nimenomaan ei välity TVstä, niin sitä varten on haastattelut, että puette nämä ajatukset ja tunnelmat sanoiksi. Hei Tähän väliin voisi käydä vähän, kun sanoit tuosta, että kun se leikataan hyvin eri miten me se niin mehän ollaan hieman luettu jodellista palautetta näistä ekoista jaksoista. Se kannattaa. Mm, se on hyvä. <tuh> me ollaan luettu jodellista palautetta siis se. näistä niin kuin, jaksojen leikkauksista, ja tätä nyt kantaa tässä muuhun, koska siellähän riittää. Mutta tota, jodellissa oli siis spekuloitu sitä, että ne oli aika sekavia, ja esimerkiksi ensimmäisen tehtävän osalta jengi ei ole saanut kiinni, mitä oikeastaan piti tehdä. Mitä te ajattelette siitä? No, se on varmaan jodellin mielipide niin ehkä itselle se, se, ajatus siitä, että sen, sen hiffas niissä leikkausvaiheissa, nyt kun niitä jaksoja nähnyt, että, että, se on tosi paljon sitä just, että nimenomaan miten me tehdään niitä asioita mm. ja ilmastaan ja puhutaan ne asiat versus se, että mitä me siellä niinku konkreettisesti tehdään. Että sehän on varmasti paljon myös mielenkiintoisempaa nimenomaan se. Niin se on se matka eikä se päämäärä tavallaan. Jep. Se, niin no hei, miten tota, kuka sitten niinku oikeasti päättää, kuka lähtee himaan? Me ollaan nähty Instagramissa tuotannolta kuva, jossa lukee kuvatekstinä todellinen johtoryhmä, ja siinä ei istu ja Toni ja Amel. Kuka päättää, kuka lähtee himaan? Kyllä se jo päättää. Teette ohjeelle millään tavalla? Me keskustellaan asioista. M miten paljon se antaisi niin teidän uh, tuotannon tavallaan sanalle painoarvoa siinä, mitä Jaajo päättää? johan ei ole niissä tehtävissä messissä. <coughs> ei ole, mutta sitten taas tota, Toni ja Amel jotka jotka, tuota, joihin sit Jaajo tukeutuu hyvinkin vahvasti sitten näissä heidän näkemyksissä. Käydäänkö se liikin niinku kipakkaa keskustelua vai onko ne aina? Niin Joissain tilanteissa toki, enkä nyt puhu myöskään tästä kaudesta vaan yleisesti, että on, on, ollut tilanteet, missä ollaan niin vahvasti eri mieltä. Hmm. Niin se on se ymmärrettävää varmasti myös, niinku, jos ajattelee ja ajoa päätöksen tietyllä tapaa, että kuitenkin hänelle sinne monesti etitään sitten hmm. jotain, jotain työkaveria tai vastaavaa. Niin. Ja se on tavallaan ristiriidassa sitten sitten siitä, mitä itse välin saattaa ajatella, on se, että, että miltä se näyttää ohjelmassa TV:ssä, niin se, että kenen M mita? pitäisi lähteä tai kenen ei pitäisi lähteä. Mitä voi, olla rist, voi ristiriida siihen, että kenet jaa joko kokee esimerkiksi hyväksi tyypiksi. Niin, että kummasta on parempaa kontsaa ja kumpi olisi oikeasti niin hyvä työntekijä. Niin, niin. Niin on tilanne siis se, että jaa, jolla on tavallaan käynnissä niin rekry ja sullon on käynnissä viihdeohjelman teko. Ei kyllä me kaikki tehdään viihdeohjelmaa, Ja sit siinä on sama oli Okei. se kävi kyllä jossain, jossain, kohtaa kyllä selväksi, että, että tota, siellä. Muista itse joskus katsoin, tota, mikäköhän se ohjelma oli, joku, joku tuommoinen seikkailu, seikkailu jos oli tota, oli jossain ulkomailla kilpailemassa, siinä oli yksi, yksi tota, koin jopa oikeusmurhaksi todella ärsyttävä tota, hahmo. Mä haluaisin nähdä, että se tippuu siitä ohjelmasta pois. Itse ohjelma ei sinänsä kiinnostanut vahingospäädyin niin näin, näin vaan tämmöiseen niin yhden kohtaukseen. Ja sen takia mä joudun katsomaan koko helvetin kauden loppuun, että mä haluaisin nähdä, että se ei voita. Niin noin loppujen lopuksi niin kuin se, niin kuin ärsyttävät hahmot on niin kuin noin ihan timantti. Sillä tavoin, että niin kuin sen, sen suurempaa koukkuja ei oikeastaan olekaan. Ja sitten jos sulla on niin kuin tosi ärsyttävä tai haastava hahmo, niin tota, ymmärrät, että siinä voi tulla ristiriitatilanne, että et, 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 nyt jaa jo tiputa tätä tyyppiä pois, kun tota, tämä on tosi mielenkiintoinen, mutta kun mä voin ottaa tuommoista työkaveriksi, mä haluan tuommoista niinku, tyyppiä palkata, niin, niinku, niin, tavallaan sitä, sitä tasapainottelua hmm. näihin sitten tietenkin liittyy. Tämä on kyllä ymmär, niin kuin, tai ymmärrän. Kyllä, että varmaan ihan siisti. Miten niin kuin, yksi, yksi, asia, mikä niin kuin, vielä, vielä kiinnostaa tästä tuotantopuolesta tosi paljon, on näistä tehtävistä. Kuka kirjoittaa tehtävät? No minä ja tuo tuottaja niitä niinku periaatteessa ruvetaan niinku kreailemaan. Ja sitten toki tässä on paljon kaupallisia yhteistyötä, millä sitten tulee niinku omat raaminsa. Teettekö te niistä tehtävistä tarkoituksella semmoisia, että, että nyt tehdään mahoton tehtävä, jotta nämä epäonnistuu, jotta me saadaan viihdettä? Öö, ei se mahoton ole, mutta muistatteko, mitä mä sanoin teille ekan päivän ennen kuin oltiin kuvattu mitään? En todellakaan. En. Että tota, mä sanoin jotenkin tälleen, että... Öö, ei, ei tarvitse tehdä niin täydellistä suoritusta, pitää olla vain vähemmän huonompi kuin toinen. Ja se on niin kuin, tavallaan kiteyttää ehkä sen diili. Että aina pitää olla joku, että voi heittää sitä bussia alle siellä, että jos tulee häviä. Niin, niin ja tavallaan onhan aikamääräet semmoisia, että niin siinä tulee kiire ja kaikkea sitä... Niin kuin, niinku, semmoista spektaakkelia ei vaan saa aikaa, pitää vaan tehdä niinku, keskihyvä Tuleeko mm. suoritus. Tuleeksikin sellaisia, niinku, tavallaan, että jos on vaikka tehtäviä, puhutaan nyt vaikkapa ö, viime kauden finaalitehtävästä, koska se, se on niinku julkista ja siitä tiedetään, mm. missä kuitenkin tehtiin ihan siis sairaan hienoja suorituksia, ne mm. oli niinku tosi upeita tehtäviä. Tuleeks itsellä ikin sellaisia, että vau, wow, noin niinku täysin yli Totta kai, ja tull, tulee. siis tulee, ei pelkästään finaalis, vaan monessa muuskin kohtaa. Että, että, tota, ja sitten sit yllättyy aina ehkä sillä, että tapahtuu jotain, mitä ei osannut ajatella. Ja siis kyllä, niinku, yksi asia, mikä kanssa on mun mielestä kauhean vakuuttavaa monesti on semmoinen, että te saatte johtoryhmäsi jotain palautetta, että, että, että tämä meni nyt huonosti, tässä pitää kehittyä, tulee seuraava tehtävä, että te loistatte siinä. Ja se on niinku jotenkin äimistyttävää, kuinka nopeasti voi tapahtua tosi isojakin asioita. Ja niin siis ne se... aikajänteet on kuitenkin aika lyhyitä, että johtoryhmän jälkeisenä aamuna yleensä aloittaa jo seuraava tehtävä. Joo, niin... ja sitten niinku henkisiä prosesseja, mihin, mihin Pitäisi periaatteessa mennä aika paljonkin aikaa, niin saattaa tapahtua niin kuin tälleen, hmm. että yhtäkkiä tyyppi on oivaltanut joku jutun. Siinä voi tulla semmoisia sisuntumisia sitten, että jos tulee tappiota, niin sitten siihen tulee teillä tapaan se, että nyt, nyt sitten seuraavassa putsataan pöytä. Hei, mä haluan vielä kysyä, toi työryhmä on niin kuin 30-40 henkilöä ish, hmm. sitten siellä on se 16 kilpailijaa minkälainen sirkus se on niin pitää kasassa? Sanotaan, että jos lähdetään vaikka tehtävissä johonkin vähän pidemmälle, vaikka Seinäjoelle tai johonkin, niin, niin millainen sirkus, oletko se sinä, joka pidät sitä niin sirkusta kasassa? Kuvaile vähän sitä. No siellä on siis monta direktööriä, että esimerkiksi niin tuottaja ja minä ollaan sitten siellä niin kuin, niin kuin päällä, mutta sitten on, tota, sit on tota, tuotantopäälliköitä ja, ja tuotantoassistenttejä ja kaikkea, ketkä sitten niin Pitää huolen siitä, että. Teidän kätyreinä. Meidän kätyreitä, jotka sitten tota osaa, osaa laittaa pyörät pyörimään ja jengi pääsee oikeisiin paikkoihin. Mutta <coughs> sanoisin, että ei, äh, enemmän haastavaa on niinku teidän hallitseminen kuin näiden meidän työryhmän hallitseminen. Se on tietysti ihan positiivista, että se on näin, että niinku pysyy edes omat äh, niinku työntekijät suhteellisen ruodossa. Niin ja... Ja siis jatkona tuohon vielä, että siis kyllähän sulla oli semmoinen niinku auktoriteetti siinä heti, että se oli saman tien, kun sä aukasit suun siinä, niin kaikki, niinku, että joo, että nyt, kylmä niin kyllä että mitä, mitä se sanoo, nyt kuunnellaan, nyt tehdään. Että ainakin sitten niinku välittyi semmoinen fiilis, että, että sun, sun, sana oli tietyllä tapaa laki, että se on niinku, näki, että kunnioitettiin niinku tosi paljon siinä. Mm. Me käytettiin sinusta tällaisia termejä, kuten kylmää sydämetön kauden aikana, koska sä olit aika pragmaattinen. Kiitos. <laughs> Älä unohda sitä inhimillisyysmerkkiä, mitä <laughs> laitoit hänelle. Se oli hyvin pieni rasti. Mutta ootko sä? Käytännöllinen ja pragmaattinen. mitä sanoit? Kylmä sydämetä ja pragmaattinen. <laughs> Eikö mä ole käytännöllinen ja pragmaattinen? <laughs> Okei. Okay. Kai mä oon. Työminässäsi. Niin. Eikä se oo. Ilmo oli sydän paikalla. Se Oikein vaan mies. diilikauden aikana on ilmeisesti jossain niin postnoiden lokerossa säilössä, koska kyllä siellä on aika semmoista kylmää väkyytiä. Niin, no mutta tohon tavallaan, niinku, tohon, mitä Onks sun no on, mut totta kai siis semmonen, niinku, että et pitää hänen niinku, tietyllä tavalla... On niin iso lauma, että jos siellä lähtee silleen, niin ku, vähän sovittelee asioita. Niin Hahmoja. Lauma hahmoja plus työryhmä. Mä puhun niin ku, kummastakin mm. tavallaan myös, koska on se niin ku, työryhmällekin se, että jos ei mulla ole sitä niin kuin ajatusta, mitä tulee tapahtuu ja mit, ku, kuka menee minnekin, niin kyllä se, sit niin ku, se kortti talo kaatuu siinä. Menikö hermot kertaakaan tähän niin kuin joukkojen hallintaan? Se menee monestikin. Kyllä niin kuin on se tietynlainen, <coughs> tietynlainen tota, sirkussa meidänkin puoli silloin, kun teette vaan sitä ehkä näin. Mutta, tota. Mä käsitin, että diili tehdään niin, että kun me lähdetään iltasi hotellille nukkua ja lepäämään, niin te käsikirjoitatte jonkun verran silloin samana iltana, pitääkö se paikkansa? Joo. Millaisia nämä teidän työpäivät oli, niin kuin, että jos se ihan day one alkaen diilissä kuvailet sun työpäiviä, niin millaisia tuntimääriä? Mm, 12-14. Joka päivä? Joo. Aika raffi. Millä se niinku tuntuu? Onko se jälkeen niinku ihan mehut pois? Oh, ja sitten tavallaan ehkä myös se, kun puhuttiinkin tuossa tavallaan, että aika nopeasti unohtuu ne, niin kuin ne, mitä siellä on tapahtunut, niin se voi myös ehkä osittain johtua siitä, että niin. vaan niin loppu. Että sitten on vaan silleen, että se on vaan niinku suoritettu. Ja niin jos se kestää siis kuusi viikkoa. Ja, ja sitten siinä on kuitenkin on tota castingia ja ennakkoa valmistelua tehtävien käsikirjoittamista, sitten tota editointia ja muuta, niin, niin, kyllä se niin kuin ja toki, kun on intensiivinen juttu, että ei voi niin sanotusti joka kuuden viikon jälkeen lähteä uutta telkkariproduktioa sitten tekemään. Niin paljon Joo, kuten... jälkeen tarvii niin lomaa. No varmaan riippuu paljon ihmisestä. Paljon mutta... sä tarvit. Onko se pitänyt? mä vielä vähän lisääkin pitää. Mutta tota, joo, siis kyllä sitä tarvii tota irtiotoa ja sitten sit kuin niinku, tietysti perheellisenä niin haluaa taas kuin niinku sitä viettää aikaa sit lapsen kanssa ja muuta. Että vaatii niin kuin hmm. jonkinlaista. Onko toimittajien päivät yhtä pitkiä? Te olette tietysti vielä oh, enemmän äh, siellä kentällä. Niin kuin. Joo. Ja kyllä ne suurin piirtein saman pituus. Kyllä ilmo varmaan vähän pidempiä päiviä tekee, mutta tokihan meilläkin sitten on niin kuin sen päivän jälkeen raporttien kirjoittamista, tota no, niin pitää yrittää muistaa kaikki, mitä sen päivän aikana on tapahtunut. Että kyllä sitä niin kuin, ja kun noi menee tosiaan semmoisen niin kuin lyhyt, lyhytkestoisen muistiin noi kaikki asiat, niin se, että jos ei ole pistänyt itselle ylös, mitä on tapahtunut, niin ei niin kuin mitään muistikuvaa. Ja tota, no kyllä suurin piirtein saman mittaisia päiviä, mutta tuossa tota niin, niin, tossa on kyllä jotenkin semmoinen jännä, että on niin kuin jaksamisen kanssa, vaikka noin niin kuin Raskaat päiviin, niin se, että kun sen tiedostaa niin kuin tavallaan, että mihin asti pitää sitä niin kuin pensaa riittää, niin sitä jotenkin niin kuin osaa, osaa annostella. Mutta sit kun, sit kun se viimeinen kuvaus tehtiin tavallaan takana ja tiputtaa, tiputtaa hanskat käsistä, niin tota, mulla oli niin noin pari eka-diilikautta eka oli semmoisia, että tota, no niin, no toki siinä oli muillakin. muillakin tuotannon, tuota, mitä oli tehnyt oma vaikutuksensa, mutta en tiedä kuinka lähellä oli niinku burnoutti jopa. Niinku, mulla oli pakko pitää, pakko pitää loppuvuosi, nyt niin ei, ei, vaan niin kuin pysty. että, oli, että takki täysin ja että sitten kun vuosi vaihtui, niin sitten sit rupesi taas olemaan niin takaisin jaloilla. Tämä vuosi meni nyt niin köykäisemmin, että se ei ollut niin jotenkin raskas, mut. Ja kyllä tuossa huomaa, kun seurailee niin työryhmän jäseniä jonkun verran somessa, niin kyllähän siellä aika moni lähti erinäisille lomareissuille niin kuin loppuvuodesta. Että kyllä se varmaan on kuvaajille ja äänimiehille ja muille ihan yhtä lailla aika, on. aika tiukka setti. Tuota, hei, muut tuotannot mainitsit tuossa, teette maajusseja ja kaikkea muuta, ilmoitatte myös petollisia. Mikä on seuraava, mitä lähdette tekemään, Lauri? No Voissarin, tai Voissoverin siis totta, nyt toi Kultainen Venla Venlaa on, seuraava, mitä? Mä jaettiin se jo. Ai niin, mutta <muh> Mut, olisi ihan muutama muukin. Ja sit, kun tämä tulee vasta sen jälkeen ulos, niin, niin tota, täytyy se nyt jää. Ja tota, sitten varmaan Jussi Kaala ja sitten tota, varmaan maa Jussi niin on sitten seuraava. Mitä Silma? No mä en voi sanoa. Sä et voi sanoa? Ei. Mitä? Mm -hmm. nyt joku semmoinen tiiseri. Jotain uutta vai jotain jo tehtyä? Voiko tämänkin taas tota osoittaa tuolle tuottajalle tämän kysymyksen? Hyvin väistetty. <laughs> tästä <laughs> <Kysymyslista>. mä, haluaisin, <laughs> tästä mä haluaisin kysyä, kun sä paat kaiken tuottaja Sonja Karin käsille, niin millainen niin ku, niin kuin, mitä, mitä kuvailut teidän suhdetta? Te ette se kaiken kimpassa. Ei, onneksi. Sonja tekee, kuten huomaat. Tota, niin. siis me, ollaan, me ollaan, nyt tehty, tehty kyllä monta monta vuotta yhdessä. Selvästi. niin, niin tota. Ö, vähän semmoinen vanha avioparityyppinen. Se ehkä näkyy myös jossain kohtaa tuolla. Joo, ja se on myös kuulunut kuulemma. Okei, okay, joo. Tota. Mä voin antaa sinulle kysymyksen Sonjalle. Sä voit antaa Sonjan tulos meille vieraaksi, että Joo. me kuullaan myös Sonjan näkemystä. Kysyn, mitä mieltä Juho Uusitalo oli mun ja Sonjan suhteesta? Mitä mieltä Juho Uusitalo, joka oli mm. siis pääkuvaaja? Joo. Mm. Joo. Huomaat, se ilmo on tehokas. Se on nyt käsikirjoittanut ja. jakso. Joo, se, se on just näin. Kaksi yhden hinnan. Jos lähdetään niin kuin pikkuhiljaa vetämään jaksoa kasaan ja muuta, aika paljon on tullut tämmöistä niin behind the scenes – mitä siellä oikeasti tapahtuu ja muuta. Niin nyt jos te, että joku innostuu tuosta, että miten pääsisi vaikka telkkari duuniin tekee vaikka jotain tämmöistä reality-diiliä tai muuta, niin on, onko siellä semmoista selkeää vaikka polkua, että miten sinne pääsee? No kyllä se varmaan niin kuin harkkarin kautta lähtee se, että sitten vaan niin kuin pistää tuotantoyhtiöihin niin mailia ja, ja tota jotain CVtä ja sitten sanoo, että on valmis, tulee harjoitteluun media-alan koulun kautta harkka. No vaikka media-alan koulu, mutta en mä välttämättä näe, että sitä vaatisi. Onko Lauri jotain vinkkejä? Musta tuntuu, että mä päätin jotenkin niin ihme pitkin, että, tota, mä jännityksellä kuuntelin, että miten siinä oikeasti pääsee. Sä, sä ajattelit seuraavaksi <tos> harkkariksi. <tos> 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 tota, hei, ennen kuin lopetetaan, niin heittäkää tästä käynnissä olevasta diilikaudesta kumpikin joku pieni tiiseri, joku semmoinen pieni makupala meidän kuuntelijoille. Mä voin sanoa semmoista, että siellä ollaan jollain tavalla ehkä romantiikan äärellä jossain vaiheessa. Oho! What? Puhutaanko samasta ohjelmasta kaudesta? Menikö Maa Jussalin morsi? Ei kun kumpi Eikä <tos> <Aa>. <tos> tota, ehkä mä voisin nostaa esiin tota selviytymistarinan, joka, tota, joka mun mielestä sisältää tietyllä tapaa jopa koomisia piirteitä. Nyt kun nämä jäämme odottamaan. <coughs> Nyt kun nämä nivoo yhteen, että meillä on selviytymistarina, jossa on koomisia piirteitä ja vähän romantiikkaa. Tämä alkaa kuulostaa salkkareilta. Kyllä. Sitten kun Hei, hei missä olen oli? kaikki jaksot ja ovat silleen, että vitus nämä kaksi mukaan oli? <coughs> hei, oliks, missä oli Felix Lintu? <coughs> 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 Olis... Kova. Hei, Joo, tätä... se on mun pinki. Felix Lintu. Felix Lintu. Eihän... <coughs> mä näin lähinnä sellaisia niin aseman puluja siellä, mutta en mä ole varmaan oltu samassa tuotannossa. Kyllä, katsot tämä kausi loppuun, niin sitten sä ymmärrät. Kiitos, joo. Mä toivotan, on siihen versioon. Niin, ylipäätään tuli tässä ohjelmassa. Hei, me kiitämme. Kyllä. Onko teillä jotain kiitos, viimeisiä kiitos. sanoja Mu muuta terveisiä kuuntelijoille? Joo, älkää lukeko jodeli. Muist Raumlainen, sinun isäsi ja on meri. <laughs> näin kuvia tunnelmiin. Kiitos.